Pitkään ollut haaveissa, toiveissa tämmönen spot welding laite, eli pistehitsauslaite. Jolla saa sitten esimerkiksi akustoja, akkukennoja liitettyä toisiinsa. Ja nyt minä sitten semmoisen hommasin, kun tuli halvalla vastaan. 26 €, pikkusen postikuluja siihen päälle. Ja mitä sillä sai, niin sai tämmöisen latauslaitteen. Sitten tämmöistä nikkelinauhaa, eli tällä niitä yhdistetään sitten niitä akkuja toisiinsa. Ja sitten itse tämä spot welding laite. Hyvin yksinkertainen laite, eli metallikotelo, alumiinikotelo ja toisessa päässä on sitten nämä johtimet, jolla hitsataan. Ne on kuparia ja toisessa päässä on sitten säädöt, eli on-offia ja 5-pykäläinen tehonsäätö, akun näyttö, paljonko akussa on vielä virtaa ja latauksen merkkivalo, punainen ja vihreä. Ja sitten tietysti tuo latauspistoke. Tämmönen setti tässä toisella puolen ja pistetäänpäs kiinni ja avataan, katsotaan, että minkälainen tämä on sisältä, mitä tämä on syönyt. Sisältähän tämä on hyvin yksinkertaisen näköinen. Siinä on akku, ohjauspiirejä. Minä nyt en osaa sanoa, että mitä nuo on 3 jalkaa, niin ne on varmaankin sitten jonkinnäköisiä vahvistimia, millä vahvistetaan akun 3,7 voltin jännitettä. Ehkä jännitettä ei niinkään, mutta virtaa kasvatetaan, eli tämähän pystyy sitten jopa, oliko 1000 amperia työntämään virtaa. Siellä on LEDin ohjaus, tässä on LEDit ja näitä pieniä ohjauspiirejä, joilla sitten valitaan erilaisia toimintoja. Valitettavasti en osaa tästä kertoa yhtään sen enempää. Niin pitkälle ei. Kyllä ne on koulutuksessa käyty joskus aikoinaan 80-luvulla läpi, mutta sitä muista, onko nämä tyristoreja vai muita komponentteja. On noissa kyllä numerokin. Otetaanpas suurennuslasi ja katsotaan. Oy 4903. Selvä, eli selvitetään mitä piirejä ne on. No joo, eli ne on MOSFETteja. 30 volttia kautta 290 amperia, eli kun näitä on neljä tästä, niin jokainen kun hoitaa tuon 290 amperia maksimissaan, niin silloinhan kokonaisamperimäärä tulee yli 1000 amperia. Näinpä. High frequency synchronous buck converters for computer processor power. Eli näitä käytetään myöskin tietokoneen emolevyillä. High frequency isolated DC-DC converters with synchronous reflection rectification for telecom and industrial use. Joo, eli ne on MOSFETteja. Kyllä. Niillä sitten kasvatetaan sitä amperimäärää. Joo, laitetaan kiinni. Tämä on nähty. Tämä kotelo itsessään, niin tämähän on alumiinia, eli
Mun mielestä tuo rakenne on ihan selkeä ja hyvä. Tuskin tässä on mitään ylimääräistä. Isot liittymäpinnat on hyvin on laitettu nuo kaikki. Akku on ihan laadukkaan oloinen, mistä näistä tietää, mutta silläkin on sitten todella isot liittymäpinnat sitten tuohon. Että kyllä tää sitä 1000 amperia saattaa vaikka hetkellisesti pystyä ulos antamaankin. Joo, tää on molemmilta puolilta samanlainen, niin sujautetaan se tuonne sisälle. Joo, semmonen laitos oli sisältäpäin ja kokeilla sitten ihan, että miten tämä toimii, miten tämä siis oikeasti toimii. Eli tämä on hyvin yksinkertainen. Virta päälle ja kosketetaan sitä kohtaa, mitä halutaan sitten hitsata. Piste hitsata. Tässä mulla on tämmöinen silikonimatto alla, niin en polta paikkoja. Laitetaan päälle. Akku on täynnä. Ja tässä on 1:5 on tuo voimakkuuden säätö. Näin. Me laitan nyt tuohon 3. Niin katsotaan, mitenkä tää täällä sitten toimii. Eli tässä on nikkeli tuommoisia ohutta nikkelinauhaa. Ja laitetaanpas ne päällekkäin. No, pysykää nyt päällekkäin. Näin mennä pyssy päällekkäin. Noin, ja sitten otetaan vaan tämä ja painetaan se tuohon, jolloinka siihen tulee sitten sauma ja sauma saa ihan voimallisesti vetää, että ei ne siitä irtoa. Näinpä. Tuo 3 vähän liian raju. Otetaanpas uudestaan siihen. Tämmöistä jälkeä tää tekee. Ja tää pitäisi 1000 kertaa pystyä toistamaan tämän yhdellä latauksella. Joo, tuo 3 oli tälle jopa vähän liikaa, eli sinne tuli ihan reikä tuohon rimaan listaan. Mutta siinä alku on sitten yleensä se akku, eikä suinkaan toinen tämmönen ohut nikkelijutska, niin silloinpa se toimii paremmin. Joo, tässä tämmöisenä pikaesittelynä tämä toiminta. Pientä varoituksen sanaa sitten noista akuista, eli akkujen kanssa olkaa varovaisia. Jos ette tiedä mitä teette, tai vaikka tietäisittekin mitä teette, niin olkaa silti äärimmäisen varovaisia niiden kanssa, koska niissä on aina räjähdysvaara. Eli puhutaan kuitenkin semmoisesta hyvin voimakkaasta sähköräjähdyksestä, mitä niiden kanssa voi tapahtua, niin ei kannata leikkiä, jos ei tiedä mitä tekee, mutta jos tietää mitä tekee ja tekee varovasti, niin miksipä ei. Teille tämä on sitten tuttua hommaa ja osaatte hoitaa homman niin kuin pitääkin. Jees. Tämmönen laitos tuli hommattua, tosissaan 26 € hinta. Näitä on rakennussarjanakin näkynyt ja huomattavasti kalliimpaa. Ja sitten siihen vielä 18,650 pitäisi ostaa akut, niin tämä oli kyllä
niin halpa, että ostokynnys ylittyi. Joo. Nopea pikainen esittely. Oletteko työ itse tehnyt sitten mitä akustoja, akkuja? Onko tämä tämmöinen toiminta tuttua sulle vai jätätkö sen muille tehtäväksi? Jees, ehkä tällä tulee sitten jotakin tehtyä, niin laittelenpa sitten että miten näppärä tämä on oikeassa käytössä. Nyt ei ole semmoista projektia käsillä, missä tarvittaisin, tai itse asiassa on, mutta ei ole noita akkuja. Muuten olisin näyttänyt, että miten akkuun 18650 esimerkiksi akkuun, niin kuinka siihen tämä sitten tehdään. Joo, mutta tämmönen. Kiitos kun katsoit. Oikein mukavaa, että olit mukana ja olet kiinnostunut näistä elektroniikka-asioista. Jos et ole kiinnostunut elektroniikka-asioista, niin älä turhaan klikkaile näitä videoita auki sitten, niin et pahoita mieltäsi. Siellä monikin tuntuu pahoittavan mielensä, kun tämä ei ollutkaan ruokavideoita eikä ostoskassiavauksia. Tämmöisille. Heippa tirallaa. Tää laittaa nyt tämän takaisin pakettiin. Joo. Sinne niin kiltisti.